Jos sinua pyydettäisiin piirtämään tutkija, millaisen kuvan piirtäisit? Yhdysvalloissa tutkijoihin liittyviä stereotypioita on tarkasteltu lasten piirrosten avulla. Piirroksia kertyi vuosien 1966 ja 2016 välillä 21 000. Näistä 73% esitti miehiä. Siis vain noin joka neljäs lapsi mielsi tutkijan naiseksi. Jos tutkijuuteen ei liitettäisi ennakkokäsitystä sukupuolesta, lasten piirroksissa olisi pitänyt olla yhtä paljon miehiä ja naisia. Miksi näin ei ollut? Tutkijahan voi kuitenkin näyttää myös tältä, tai tältä, tai tältä, tai tältä. Tällä videolla haastattelemme näitä neljää naistutkijaa heidän urapoluistaan ja kuulemme heidän ajatuksiaan työstä tieteen parissa. Mutta ensin, miksi tutkimus näyttäytyy niin miehisenä alana? Tutkijoiden näkeminen miehinä näyttää olevan pitkälti kulttuurista perua, aina antiikin Rooman ja Kreikan ajoista saakka. Monissa historian kirjoissa tiede onkin esitetty suurmiesten kavalkaadina, jossa naisia ei näy, harvoja poikkeuksia lukuun ottamatta. Tällainen poikkeus oli kaksinkertainen nobelisti Marie Curie, joka keksi radioaktiivisuuden, löysi kaksi uutta alkuainetta ja kehitti röntgenkuvausta. Yksi syy naistutkijoiden vähyyteen on se, että ennen 1860-lukua naisia ei hyväksytty opiskelijoiksi yliopistoihin. Siksi naiset eivät saaneet muodollista tutkijan koulutusta. 150 vuodessa moni asia muuttuu. Nykyään EU-maissa lähes puolet 25-34-vuotiaista naisista on opiskellut korkeakoulussa. Korkeakoulutettujen osuus on naisten keskuudessa korkeampi kuin miesten. Akateeminen urapolku alkaa yliopistoista, mutta moni yliopistotutkinnon suorittanut ei kuitenkaan jatka tutkijan uralla. Joskus tutkimustyö kuitenkin imaisee mukaansa. Joo, mä oon matematiikan tutkija ja miten mä johduin matematiikkaan on vähän niin kuin sattuman kauppaa. Että ihan lapsena mä olin kiinnostunut koko maailmasta ja halusin oppia kaiken, mikä nyt tietysti ei ole mahdollista niin kuin mä oon ymmärtänyt myöhemmin. Mutta mä aina tiesin, että mä haluan jotain tutkia, jotain luonnontieteisiin liittyvää. Ja sitten mä vaan seurasin mahdollisuuksia, mitä mulle tuli. Ja jotenkin ne matematiikka oli semmoinen, missä mä olin hyvä ja se kiinnosti mua. Ja mä en ollut liian varovainen, aika uskaliaasti lähdin niin kun ensin tekemään maisterin tutkintoa ja sitten väitöskirjaa. Huomasin, että tämä on se, mitä mä haluan tehdä. Väittelemällä valmistutaan tohtoriksi. Tohtorin tutkinto on ikään kuin ajokortti, joka vaaditaan ammattitutkijoilta. Yliopistoista valmistuu vähemmän naistohtoreita kuin miestohtoreita, sillä niistä naisista, jotka valmistuvat maistereiksi, harvempi jatkaa tohtoriopintoihin verrattuna miehiin. Joillakin tieteenaloilla on selvää sukupuolittuneisuutta. Naisvaltaisia aloja ovat terveys ja hyvinvointi sekä koulutus, kun taas miesvaltaisia aloja ovat informaatioteknologian sekä insinööritieteiden alat. Joskus käy niin, että löytää itsensä alalta, jolle ei lainkaan ajatellut työllistyvänsä. Minusta tuli tutkija vahingoissa ja ajautumalla. Halusin nuorena kirjailijaksi, mutta ajattelin, että pitää olla joku leipätyö. Ja menin opiskelemaan teoreettista fysiikkaa, koska pidin matematiikasta ja fysiikasta ja se tuntui haastavalta. Ja sitten siinä pikkuhiljaa ajauduin yhä enemmän syvemmälle sinne fysiikkaan ja eräänä päivänä olin professori ja ajattelin, että ei minusta varmaan tule kirjailijaa. Minusta tuli oikeastaan tutkija ehkä vähän sattumalta. Eli mä en ole mitenkään niin kuin haaveillut tutkijan ammatista, enkä varmaan ehkä edes vielä silloin lukioikäisenä jotenkin edes tiennyt, että on olemassa sellainen ammatti kuin tutkija. Ja lähdin sitten kuitenkin opiskelemaan historiaa ja sitten kun olin tekemässä gradua, niin mua pyydettiin mukaan sellaiseen niin kuin hankehakemukseen, eli pyydettiin siihen niin kuin väitöskirjatutkijaksi. Ja mun silloinen seurustelukumppani myös teki väitöskirjaa, että sitten mä niin kuin aloin hahmottaa, että tällaistakin asiaa voi tehdä, kun olla tutkija. Ja siitä se sitten on lähtenyt. Nykyään naistutkijoiden määrä kasvaa suhteessa nopeammin kuin miestutkijoiden määrä. Naisten osuus on kuitenkin vähäinen, erityisesti urallaan pitkälle edenneiden tutkijoiden, kuten professorien joukossa. Tänäkin päivänä akateeminen urapolku suosii miehiä. Vielä vuonna 2018 miesten todennäköisyys saada professuuri oli kaksinkertainen naisiin verrattuna. Herääkin kysymys,
Mihin katoavat naiset tutkijan uralta? Miksi tutkijoiksi päätyy niin vähän naisia? Tiedämme kuitenkin monia naisia, jotka ovat olleet eteviä tutkijoita. Heidän urapolkunsa ensimmäinen haaste on usein ollut todistaa kykynsä ja oikeuttaa työnsä tutkijana. Tämän tunnistavat tänä päivänäkin työskentelevät tutkijat. No ehkä se on se semmoinen yleispätevyyden, niin kuin, ehkä mä koen, että naiset naisena tutkimusmaailmassa joutuu aika usein sellaiseen tilanteeseen, että pitää yrittää koko ajan olla se tavallaan se plus yksi. Että jos on niin kuin se perustaso, niin sit yrittää koko ajan vähän sitä plus ykköstä ja plus kakkosta. Ja mitä mä yritän sillä sanoa on se, että ylittää ylisuorittaa jollain tasolla. Ja sitten tietenkin joissain tapauksissa sehän ei kannata, koska me kaikki tiedetään ihmisinä, että siitä ei välttämättä seuraa mitään hyvää. Kaikki yliopistoista valmistuneet tohtorit eivät jatka tutkijan uralla, vaan siirtyvät muihin ammatteihin, esimerkiksi hallinnon alalle. Tämä ilmiö on naisilla hyvin yleinen. Ne naiset, jotka jäävät töihin yliopistoihin, työllistyvät miehiä useammin tutkimusta tukeviin tehtäviin. Voiko olla niin, että moni nuori nainen epäilee omia kykyjään pärjätä tiedemaailmassa? Ehkä mä oon enemmän ajatellut sitä sukupuolta niin kuin niiden haasteiden kautta. Että paitsi itsessä, niin myös monissa kollegoissa on nähnyt sitä, että naisilla ehkä enemmän on tällaista niin kuin huijarisyndroomaa, jolloin ei välttämättä uskota niihin omiin kykyihin, joka sitten saattaa olla myös este siihen, että ei välttämättä edes hakeuduta tutkijan uralle. Koska usein naiset on myös arempia. Sun pitää päästä siitä sun niin kun itsetunnon mahdollisista, mitä sä epäröit, niin kun epäröinnistä ja niin kun siitä yli, että kyllä sä pystyt olemaan tutkija. Ja sitten kun sä pääset sen yli, mä oon huomannut monissa naisissa tämän, niin se tavallaan, niin kuin sitten sä lähdet tilaisuuksiin ehkä herkemmin kuin monet miestutkijat, jotka pysyy siinä mukavuusalueella ehkä. Erityisen vähän tutkijan uralleen pitkälle edenneitä naisia on niin sanotuilla STEM-aloilla. Tämä ilmiö ei johdu siitä, että naiset olisivat jotenkin miehiä heikompia näillä aloilla. Kyse on pikemminkin rakenteellisesta ongelmasta. Kestää aikansa ennen kuin professorien sukupolvi vaihtuu. Tutkijan uran jatkuvuuteen liittyy epävarmuutta ja työn yhdistäminen muuhun elämään voi olla haasteellista. No tietysti tämä, niin kuin, miten kotityöt hoidetaan, miten lastenhoito hoidetaan, mutta se tavallaan sen ratkaisee puolison valinta. Et jos on sellainen puoliso, jonka kanssa voidaan jakaa puoliksi nämä työt, niin silloin se kyllä onnistuu. Mutta sitten jos itse rupeaa kantamaan niistä yli puolta, niin se kyllä haittaa tutkimustyötä. Nykyaikana epätasa-arvoisuus liittyy usein juuri tällaisiin vaikeasti havaittaviin rakenteellisiin tekijöihin. Epätasa-arvo konkretisoituu kaikkein voimakkaimmin silloin, kun kyse on suoranaisesta syrjinnästä. Epätasa-arvoinen kohtelu ei ole ollut vierasta tieteen historiassa. Nettie Stevens oli amerikkalainen geneetikko, joka keksi, miten sukupuoli määräytyy. 1900-luvun alussa hän löysi X- ja Y-kromosomit. Tiedeyhteisö ei kuitenkaan tunnustanut Stevensin löydöstä, vaan antoi kunnian hänen mieskollegoilleen. Nämä puolestaan nostivat Stevensin tutkimuksen merkityksen esiin vasta Stevensin kuoleman jälkeen. Naiset ovat tehneet useita tieteellisiä läpimurtoja. Merkittäviä tieteellisiä löydöksiä ei voi sivuuttaa, mutta usein niitä on käytetty jatkotutkimuksissa ilman viittausta alkuperäiseen löydön tekijään, siis silloin, kun hän ei ollutkaan mies. Tarvitaan vankkaa uskoa itseen ja sisua. Rosalind Franklin päätti jo 15-vuotiaana tulla tiedenaiseksi. Hänestä tuli kemisti, joka työskenteli sekä Isossa-Britanniassa että Ranskassa. Hän tutki molekyylien rakennetta ja onnistui 1950-luvulla kuvaamaan DNA-molekyylin kaksoiskierteisen rakenteen. Vuonna 1962 lääketieteen Nobel-palkinto myönnettiin DNA:n rakenteen selvittämisestä. Ei kuitenkaan Franklinille, joka oli kuollut syöpään 4 vuotta aiemmin. Palkinto osoitettiin 3 miehelle. James Watsonille, Francis Crickille ja Maurice Wilkinsille, joiden työtä Franklinin tutkimus oli suuresti edesauttanut. Tunnemme historiasta monia muitakin naisia, joiden tutkimustuloksia on epäreilusti omittu miestutkijoiden nimiin. Tällainen tutkijoihin kohdistuva epätasa-arvoinen kohtelu ei koske pelkästään naisia, vaan myös muiden sukupuolten edustajat ovat kärsineet syrjinnästä.
Ratkaisevaa on ollut se, että muiden kuin miessukupuolisten tekemää tutkimusta on eri tavoin väheksytty. Nykyäänkin tutkijat kohtaavat monenlaisia ennakkoluuloja. Jos mä menen jonnekin kokoukseen tai johonkin tapaamiseen esimerkiksi, niin joskus on käynyt tällaisia hauskoja kommelluksia, että mua on luultu tarjoilijaksi ajateltu, kysytty, että hei, että oot sä jonkun tytär tai miksi sä oot täällä. Ei mitenkään epäkohteliaasti välttämättä, mutta ehkä se oletus siitä, että joku, joka on nuorempi ja potentiaalisesti vielä kiistatta niin kuin ulkomaalainen tai vastaavaa niin sit, ja nainen, niin sitten ollaan vähän ehkä hämmennyksissä, että kuinka sä oot tänne päätynyt. No suurin haaste, niin kuin ehkä mitä mä itse koen ja varmaan moni muu, on ennakkoluulot tai ehkä mun oletetut ennakkoluulot ja ehkä myös itse keksityt ennakkoluulot on semmosia suuria haasteita siinä, että pääsee eteenpäin siinä tutkimuksessa, mitä sä haluaisit tehdä ja siitä alasta, mistä sä oot kiinnostunut. Jos siellä ei ole yhtään naisia, sä ajattelee, että ehkä se ei ole sun paikka, mutta se on väärin ajatella niin. Että kyllä jokainen voi olla tutkija ihan millä alalla tahansa. Haastavista tilanteista selviää, kun uskoo omiin kykyihinsä ja omaan työhönsä. On tärkeää edistää tasa-arvoa tieteen ja teknologian aloilla. Kun epätasa-arvoisuutta aiheuttavat tekijät tunnistetaan, niihin voidaan tarttua, etsiä ja löytää ratkaisuja ongelmakohtiin. Tämä on tärkeää, sillä tutkijoiden moninaisuus on positiivinen voimavara. Tutkijan uralle tarvitaan hyvin erilaisista lähtökohdista olevia ihmisiä, ja se on vaan rikkaus, jos meillä on eri ikäisiä, eri sukupuolia, eri etnisestä taustasta olevia ihmisiä ja niin edelleen. Et ehdottomasti tarvitaan meitä kaikkia, koska jokaisella meillä on niin kuin oma erityinen tapa katsoa maailmaa ja se siinä tutkijan ammatissa ehkä sitten korostuu, koska se on se, josta me sitten ne meidän tulkinnat oikeastaan rakennetaan, koska me ollaan aina sidoksissa siihen meidän omaan taustaan ja tapaan katsoa maailmaa, kun me sitten sitä tiedettä tehdään. Mä en mielellään yleistä, että naiset on keskenään niin erilaisia, samoin kuin miehet on keskenään erilaisia. Että mä ehkä korostaisin tässä sitä, että tutkijaksi voi tulla hyvin monenlaisilla ominaisuuksilla, koska se on nykyisin hyvin paljon yhteistyötä. Eli jos sulla on yksi tai kaksi vahvuutta, mutta sitten sulla voi olla jotakin heikkouksiakin. Ja sitten kun teet yhteistyötä, niin tavallaan se toinen ihminen voi kompensoida sitten sinun heikkouksia. Että sillä tavalla mä uskon, että kaikilla meillä, naisilla ja miehillä, on erityisiä vahvuuksia. Mutta ihan yksinään ei pärjää, että pitää sitten etsiä niitä toisia ihmisiä, joilla on erilaisia vahvuuksia. Mitä voisimme tehdä, jotta naiset saavuttaisivat tasa-arvoisen aseman myös tieteen huipulla? Videomme asiantuntijat kannustavat uskomaan omiin unelmiin. Tulevaisuuden tytöille ja naisille pitää toivottaa tsemppiä. Mutta se on varmaan kaikilla uralla, ei pelkästään tutkijana, mutta ehkä siihen just liittyen, niin sellaista periksi antamattomuutta, jos näin voi sanoa. Et ehkä kuitenkin tiedemaailma on haastava siinä mielessä, että ollaan niin kuin naisille ja nuorille naisille on tosi paljon niitä esteitä jo hirveän aikaisessa vaiheessa. No mä haluaisin sanoa, että jos teitä kiinnostaa joku ala tai joku tieteenala, joku ura, tavoite, niin menkää ja yrittäkää. Älkää ajatelko liikaa sitä, että pystyttekö te siihen. Et kyllä se sitten ilmenee ja yleensä te pystytte paljon enempään kuin mitä kuvittelette. Sen mä oon itsekin huomannut. Et ei kannata, don't hold back. Sanoisin, että ensinnäkin, että miettikää tarkasti, mitä haluatte, ja ottakaa selvää asioista. Älkää ottako ammatinvalinnassa pelkästään niitä ilmeisimpiä vaihtoehtoja. Että lukekaa, keskustelkaa monien ihmisten kanssa, jotka tietää tietystä alasta, ja haastakaa omat ennakkoluulonne. Ja sitten mainostaisin kyllä, että tämä on äärimmäisen kiinnostava ja kiehtova ammatti, jossa saa jatkuvasti oppia uutta ja koskaan ei kyllästy. Mä en ole vieläkään kyllästynyt, päivääkään en ole ollut sellainen olo, että miksi mä tätä teen. Et ei kannata myöskään ehkä pelätä sitä yliopistoon menemistä ja sitä mahdollista tutkijan uraa. Mä itse ajattelen sillä tavalla, että mä oon vasta yliopistoaikana oikeasti oppinut sellaisen opiskelutekniikan, joka on auttanut mua sitten niin kuin käsitteellistämään asioita uudella tavalla. Että vaikka sitten olisi siellä yläastevaiheessa tai lukiovaiheessakin vielä haasteita, vaikka niin kuin oppimisessa tai sitten niissä
niissä tuloksissa, niin se ei välttämättä ole mikään este sit sille yliopistouralle. Et kannattaa rohkeasti niin kun mennä niitä omia haaveita päin jos se akateeminen ura on sellainen, joka kiinnostaa. Tutkijat tekevät tieteen yhdessä. Tutkimustyö on muuttunut merkittävästi niistä ajoista, kun yksittäiset tieteilijät pohtivat maailmanjärjestystä ja luonnonlakeja kukin tahoillaan. Tänä päivänä tärkeimmät löydökset tehdään yhteistyössä, ja silloin jokaisen tutkijan työpanos on ratkaiseva.